Hi. Se lähtee tänne kaupoille sitten polttaa lapsia. Ja... Kato, ei se tässä nyt enää. Täällä on jo paljon ihmisiä. Ollaan nyt syömässä. Kiitos. Se oli tuiki tähtönen. Jaha, eihän me kerettykään sitä tässä kohti laulamaan, sillä täältä saatiin joku punainen kaveri tänne lavalle. Toivotetaanpa joulupukki tervetulleeksi. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta Lahden kaupunki ja hyvää huomenta teille aikuiset ja lapset, kun olette kerääntyneet tänne tänä aamuna näin hienoa tapahtumaa. Eli omasta puolestani minulla on ilo nähdä teidät täällä ja jatketaan. Kysytäänpä tässä heti muutama tiukka kysymys joulupukilta. Todellakin tervetuloa takaisin tänne Lahteen. Kuinka se pukki nyt oikein voi? No pukkihan voi oikein hyvin ja täytyy sanoa, että kiertääkö joulupukki? Halo? Halo, yhteys korvatunturille. Hyvä. Kuuluuko sinne? Kuuluu, hyvä. Niin joulupukki voi erittäin hyvin. Koko kesän on ollut aikaa tässä tehdä erilaisia askareita ja vähän tunturissa kävelyä. Ja mikä parasta tässä on se tietenkin, että joulupukki pääsee aina tässä jouluna alla noin 4-5 viikoksi tänne etelään tutustumaan teihin ja tavarataloihin ennen kuin joulukiireet alkaa. No miltä se Lahti näytti yläilmoista? Ja oliko pohjoisempana paljonkin lunta? No oli täällä muutama talo enemmän kuin meillä siellä. Joulupukin siellä työpajan alueella, niin siellähän on jonkun verran kylää, mutta eihän sen tokikaan tällaiselle pärjää. Täällä on aivan upeat maisemat. Tietenkin se lumi, mitä äsken mainitsin, niin olisi voinut olla vielä tuossa maassa. Mutta hieno matka, hieno matka. Kiva kuulla. Mitäs joulumuorille kuuluu ja mitä se muori tekee sillä aikaa, kun te teette sen pitkän kierroksen lasten luona silloin jouluaattona? Eihän meidän pitänyt tästä mitään puhua. Tämähän menee nyt täytyy äkkiä keksiä jotain. Kyllä tietenkin. Ainahan tämä on hieno juttu. Tämä joulupukki on jo yli 30 vuotta käynyt etelässäkin tässä joulun alla. Ja täytyy sanoa, että itse asiassa niin kuin huomaatte, kuinka iloinen joulupukki on tänä aamuna täällä. Arvatkaas, kuinka iloinen joulumuori on siellä korvatunturilla. Pääsee hetkeksi ukosta ero. Hänhän se loppujen lopuksi johtaa siellä asioita ja oikeastaan voi sanoa melkein, että työntelee koko ajan vähän joulupukkia sivuun, koska meillä on työpajassa niin kova kiire, että tämmöinenkin ukko on jo vielä melkein siellä. Tässä on muiltakin haastateltavilta kysytty jouluperinteistä, niin kysytäänpä nyt sitten joulupukiltakin, että
kun se jouluaaton pitkä kierros ja työpäivä on päättynyt, niin mitäs joulupukin omaan jouluperinteeseen kuuluu? Oikeastaan vähän samaa kuin minä toivon myös teille. Nimittäin tämä hulinan ja vilskeen keskellä, mikä täällä etelässä yleensä on, joulun alla totta kai tietenkin, niin kaikkein tärkein, ja nyt oikeastaan painotan asiaa, on tietenkin se, että on yhdessä olo ja yhdessä tekeminen. Eli siis se, että me rakennamme sen joulun, niin kuin me tehdään se korvatunturillekin, ja tehdään se riittävän ajoissa. En tarkoita sillä sitä, että äiti vetää pölyimurin kaapista esiin, vaan se, että kaikki tekee sitä joulua. Me teemme myöskin siellä ja hiljennymme sitten uuteen vuoteen. Pukki lähtee vähän Norjassa käymään. Ja mikä tärkeintä, ne porojen hoito, se on sitten siinä tammikuusta eteenpäin kevääseen. Kiitoksia joulupukki. Meillä on täällä lavalla hienon hieno musiikkileikkikoulun musiikkimarakatin kuoro. Ja he ovat vielä valmistautuneet laulamaan joulupukille muutaman laulun. Olkaapa hyvä. Erittäin hyvä. Kiitoksia. No niin, eikö meillä ole velvollisuus nyt kaikilla laulaa yhdessä joulupukille se tuttu joulupukkilaulu, eikö vaan? Sieltä myös yleisöstä kaikki mukaan. Joulupukki, joulupukki, valkoparta vanha ukki, eikä taakka paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Oothan meille vanha tuttu, puukalakki, karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset. Otetaas toisen kerran. Ei kuulunut yleisöstä vielä yhtään mitään. Antakaas tulla sieltä kunnon laulut pukille. Karvojen joukosta ei kuulemma kuulu mitään, että pitää nostaa vielä ääntä. Yes. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vanha ukki, eikä taakka paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Oothan meille vanha tuttu, puukalakki, karvanuttu, täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset. No jokos pukki oli tyytyväinen? Kiitos, aivan mahtavasti. Nythän se alkoi kuulostaa jo ihan joululta tämä asia. Kiitos teille. No äsken me tarkasteltiin vähän tuota hienoa joulukuusta tuossa ja jäi tuikit tähtönen laulamatta, mutta sille joulukuuselle on itse asiassa oikein upea laulu, varmasti kaikille tuttu, niin me voitaisiin seuraavaksi laulaa Joulupuu on rakennettu. Sille tuikivalle tähdelle sen tuiki tähtöslaulu. Nostapa käsi ylös, jos haluat laulaa.
Aika moni käsi nousi, jotenka ennen viimeistä lauluamme voitaisiin vielä kaikki yhdessä laulaa se tuttu tuiki tuiki tähtönen. Tuiki tuiki tähtönen, iltaisin sua katselen. Korkealla loistat vaan, katsot alas maailmaan. Tuiki, tuiki tähtönen, iltaisin sua katselen. Vielä otetaan toisen kerran. Ja nyt laulakaahan oikein reippaalla laulu äänellä. Tuiki, tuiki tähtönen, iltaisin sua katselen. Kiitos lauluavusta. Nyt meidän musiikkimarakatin tonttukuoro haluaa toivottaa kaikille oikein lämmintä ja rauhaisaa, iloista ja mukavaa joulua. Ja viimeiseksi lauletaan kaikki yhdessä taas toivotus hyvän joulun. Isot aplodit musiikkileikkikoulun musiikkimarakatin tonttukuoro. Kohta tästä lähdemme joulupukin kanssa vaeltamaan tästä tuonne Sokos tavarataloa kohden ja voitte tulla tuossa matkan varrella sitten tervehtimään joulupukkia. Ja joulupukki viihtyy Sokoksella jonkun aikaa, koska siellä on aivan upeita sirkusesityksiä tarjolla. Kannattaa tulla katsomaan. Ja Sokokselta joulupukki matkaa sitten tuonne kauppakeskus Trioon, jossa on myös hurjasti erilaisia ohjelmanumeroita ja esityksiä tarjolla. Kannattaa seurata ehdottomasti mukana. Mutta nyt annan vielä puheenvuoron päivän päävieraalle joulupukille. Kiitoksia ensinnäkin teille tontut hienosta laulusta ja esityksestä. Todella mahtavaa. Tämä lämmittää jo tässä vaiheessa mieltä. Ja sitten muistuttaisin teitä siitä, kun puhutaan matkalle lähdöstä ja kaikesta siitä, mitä liittyy jouluun. Niin aika monihan teistä varmaan lähtee isovanhempien luokse tai muualle matkaan. Mutta jos te ette tavoita sukulaisia, niin ihan noin henkilökohtaisesti, niin joulupukki haluaisi muistuttaa, otakko kansi on auki. Ihan elävästä joulukortista. Siis tämmöinen käsinkirjoitettu joulukortti, kun isovanhemmat sen saa, niin joulupukki on tässä vuosikymmenen aikana tavaratalossa todennut, että tämä löytää paikkansa piirongin päältä, kirjahyllystä, ja se lämmittää mieltä, jos ei ole mahdollisuus jouluna nähdä. Mutta toivottavasti te tapaatte sukulaisianne, koska niin kuin sanottuna alussa, yhdessäolo on se, mikä tuo joulumieleen. Kiitoksia teille, on hauska nähdä ja tapaamaan taas uudestaan. Yeah.